Miltä se oikein tuntuu tuollaisessa paikassa, jossa on niin, niin valtava pala rockmusiikin historiaa, elävää historiaa olemassa? Niin, no se, on, se, on, se on yksi kadun pätkä ja se on niin kuin osa. Se on hirveän pieni paikka loppupelissä, mm. mutta kyllä siitä niin kuin aistii sen sellaisen, niin jos nyt voi mistään glamourista ikinä puhua, niin hyppää pussista ulos ja katsoo, että missä sitä on kuumassa lämpimässä palmuja ja ä, hustlerikauppa vastapäätä ja ka kaikki siis tämmöinen, mikä assosioituu tuommoiseen... Niin pienimuotoiseen ökyylyyn, Maserati ja Ferrari toisella puolella. Et se, on, se on jotenkin, jotenkin niin överiä. Mm. Mutta toisaalta se on niinku... Että se kyllä, jaksaa se yhden päivän, ei. mikä siinä on. <laughs> Mut, joo, joo siis, mutta kyllä siinä on sit, niin kun, jos odotukset on hirveän korkealla, niin kyllä se kuitenkin, vaikka sinulla on sellainen myyttinen maine, Sunset, Sunset kun sinne pääsee, niin ei se ole niinku niin ihmeellinen juttu. Ja ne Hollywood-kirjaimetkin näyttää sitä aika pieniltä siellä. Ja tota, Tota noin, ja sitten toisaalta se on ehkä se osa sitä taikaa just se, että se on vähän nuhjaantunut jo niin sillä, siitä loistonsa päivistä. Ainakin mun mielestä, mit, mitä nyt tosiaan, mehän soitettiin meidän eka keikka siellä, siis Amorfiksen kanssa 94. Niin, yli, yli 20 vuotta joo, sitten. Joo. niin siis tota, se on kyllä, kyllähän se jännittävä oli, ja sitten mentiin tosiaan Rainbowhin ja hengaltiin Lemmyn kanssa siellä, niin kyllä se oli niin kuin, <coughs> mitäs me nyt oltiin silloin jotain parikymppisiä, <coughs> niin sillä Tom, mm, oli. Tomi, me toinen kitaristi Tomi, niin pelasi Lemminkaa pac se oli sellainen vanhan ajan 80 luvun konsoli, missä pystyi, niin kuin istuttiin vastapäin ja sitten pystyi pelaamaan toisia vastaan. Niin Tomi pelasi sen Kuinka siinä kävi? Voittiko lemmy? Lemmy voitti, hän oli aivan suveneeri tietysti. Asenne on rock. Radio rock.